Mitä päivä tänään on? Lomapäivä. Mis päivä vielä? Nuutipäivä. Mis päivä vielä? Venelaste uusi aastapäivä. Mis päivä vielä? Nicolas Cage sünnipäivä. Mis päivä vielä? Minu sünnipäivä! So crazy lately, nothing seems to be going right. So low, why'd you have to get so low? Your soul, you've been waiting in the sun too long. But if you sing, sing, sing. Today, but I say.